Täällä on nyt se solumaailma, missä me toimitaan, mitä aloja meillä on ja mitkä on ne ympäristöt. Siellä on tietenkin mukana ne työpaikat, sitten meillä on näitä työmaita, meillä on paljon tekniikan aloja, valtaosa meidän aloista on tekniikan aloihin liittyviä ja sitten nekin on huomioitu se koko toimintaympäristö tässä diassa. Eli meiltä löytyy tosiaan sisustajat, meillä on pintakäsittelyala, talonrakentajat, sähkö, kone, metalli, autopuoli, autopuolella on vielä asentajat, kori ja automaalaus. Sitten meillä on kokit ja audiovisuaalinen puoli, media-assistentit, kenen työtiloissa me itse asiassa oikeastaan ollaan. Sen takia tämä on tämmöistä hyvää, että nämä ei liity meidän suunnitteluun muuten, mutta AV-puoli kuvaa täällä erinäköisiä media-assistentit siis. Ja näissä soluissa me toimitaan. Ja niin kuin tästä kuvassa on yritetty ilmentää sitä, että halutaan myös se synergia eri alojen välillä käyttöön. Eli ei ole niitä semmoisia tiukkoja alarajoja, vaan koko ajan mennään näidenkin rajojen ylitse tässä meidän päivittäisessä toiminnassa. Että opettajat voi opettaa toistenkin alojen opiskelijoita, jos niitä sinne osastolle tai työsaleihin tulee. Et sitä me on tässä täsmennetty, että me kaikki tässä yksikössä kannetaan huolta kaikista meidän opiskelijoista. Et ei ole semmoista tilannetta oikeastaan missään, että sanotaan, että tämä juttu ei kuulu mulle. Sitten se kuuluu mulle, jos sellaisia tulee, että sitten käsitellään. Eli tässä on myös tämmöinen aika iso muutos meillä taustalla. Ja ajattelumalli. Ja me halutaan sillä juuri varmistaa se, että se opiskelija täällä tuntee olonsa sellaiseksi, että mä oon haluttu. Mutta sitten se ammattiaine, se menee näiden reformin tavoitteiden ja uuden OPSin tavoitteiden mukaisesti niin, että se ei ole enää aikakeskeistä, se ei ole enää sitä oppiainekeskeistä eikä oikeastaan paikkakeskeistäkään, vaan se on laitettu yhtenä tämmöisenä oppiaineena nimeltä ammattiaine ja soluopetus sinne lukujärjestykseen. Ja tuolla taustalla on sitten se, että sinne on opettajien aikataulut porrastettu niin, että siellä silloin kun kaikista ruuhkasinta on ja siellä on eniten sakkia paikalla, niin yleensä 8 ja 14 välillä, niin siellä on semmoinen miehitys, että siellä on noin 20 opiskelijaa kohti, aina se yksi aikuinen on sitten opettaja tai välillä voi olla ammattimieskin joissain tilanteissa. Ja sitten meillä on mahdollisuus kuitenkin iltapäiviä jatkaa, tehdä pidempää päivää. Kun aiemmin meillä oli 30 tuntia viikossa sitä opetusta mahdollisuus saada, niin tämä malli mahdollistaa ainakin enemmän kuin 30 tuntia viikossa opetusta ja ohjausta sille opiskelijalle. Tähän liittyy myös se, että me ollaan tosi paljon käyty läpi OPSia meidän opettajien kanssa. Mä oon itse käyttänyt aikaa viime keväänä tosi paljon. Me on ihan alakerrallaan purettu se OPSi osiin, mietitty mistä se muodostuu, mitkä on niitä ylätaso-opintoja, mitä on sitten niitä pienempiä opintoja siellä. Ja niin, että jokaisella opettajalla olisi kirkkaana se, että mitä me tehdään. Et se on minusta ihan nyt tärkein ollut tässä myös. Meillä on esimerkiksi nyt otetaan se kokit, että siellä on meillä 3 ryhmää, 3 hallinnollista ryhmää, eli ne ryhmäthän ei ole sieltä poistunut. Meillä yleensä kokea aloittaa 1 ryhmä per vuosi. Ja jokaisella ryhmällä on ensinnäkin ryhmänohjaaja, joka pidetään 3 vuotta samana. Se on se meidän tavoite siinä, jotta se jatkuvuus säilyy. Mutta sitten kun he tulee aamulla, maanantai-aamuna tai tiistaina, keskiviikkona, perjantaina tänne, niin he menee sinne omaan soluunsa. Ja siellä on opettajat suunnitelleet sen päivän, kuka vetää mitäkin. Nyt meillä on esimerkiksi opiskelijan ravintola pyörii tuolla yläkerrassa, he tekee siellä. Sen ravintolan solussa on 1 opettaja ja sitten siellä on opiskelijoita, niitä ketä talossa nyt on. Tällä hetkellä muistaakseni on 2. vuoden opiskelijoita. Ja sitten siellä on edistyneitä ykkösiä, niitä ketkä näyttää, että ne ei niistä perussettiä enää tarvitse, vaan he menee jo seuraavalle tasolle. He pääsee siihen ravintolatoimintaan mukaan. Ja siitä ravintolasolun pyörittämistä, tavallaan se on solu sen ison solun sisällä. Et se kokkisolu meillä on se 1, mille on kaikille opiskelijoille, 1-3 vuoden opiskelijoille on ihan samanlainen tämä lukujärjestys. Ne ytojen paikat siellä vaihtelee. Mutta siellä on ne opettajat suunnitelleet sen, että opettaja A vetää nyt sitä ravintolaa siellä ja sinne tulee tietyt opiskelijat. Ja sitten toiset opettajat voivat olla esimerkiksi yhteydessä tuon suurkeittiön kanssa. Meillä osa opiskelijoita on siellä, osa harjoittelee niitä ihan perusteita siellä
keittiötiloissa tuolla meidän kokkiosastolla ja näin. Et se on opettajien keskinäinen idea siinä. Et se idea perustuu tiimiopettajuuteen, yhteistyöhön niin, että pikaisesti vaikka joka aamu tai vähintäänkin silloin viikon alussa käydään läpi, kuka on kenenkin kanssa milloinkin. Et se voi olla, että yksi opettaja on sen ryhmän kanssa, mutta että ne on nimenomaan nämä rajat purettu. Et me ei enää ole laitettu ryhmäkohtaista lukujärjestystä, koska se on hirveästi rajoittanut aiemmin sitä, että nyt sinne kakkosvuoden ryhmän mukaan ei olekaan niitä ykkösiä päässyt kauhean sujuvasti, kun se lukujärjestyksen raami on rajoittanut. 24,5 on se opetusvelvollisuus, mistä me lähdetään tässä. Me ajatellaan tätä vähän nyt niin kuin vuosityöaikana. Me ollaan määritelty opettajille tunnit sen 24,5 mukaan, 930 tuntia. Sitten siitä on otettu pois, siis eihän oikeasti oteta pois, mutta laskennallisesti joudutaan vähentämään siitä ne ryhmänohjaajatunnit ja muut velvoitteet, osastonjohtajuudet. Ja sitten me on laskettu toppitunnit sillä tavalla, että oppivalvonnat, että kaikki ne topit, mitä siellä solussa on, jaetaan tasan niiden solun opettajien kesken. Eli yksikään opettaja ei voi olla enää 3 jaksoa toppivalvonnassa, vaan että hän käy välillä toppivalvontaa tekemässä, sitten hänellä on välillä sitä lähiopetusta. Mutta nämä on joka tapauksessa lähdetty siitä 931 tunnista. Nämä kun on vähennetty pois, niin jää semmoinen summa, mikä on käytettävissä lähiopetukseen, siihen soluopetukseen. Ja siitä me on lähdetty liikenteeseen. Ja tässä tosiaan soluopetuksessa niin mahdollistuu nyt se aito oma polku sille opiskelijalle. Opiskelijahan voi vaihtaa, toki hän voi tehdä hyvinkin joustavasti, että jos tuntuu siltä, että siellä omassa ammattiaineen solussa on homma tehtynä, voisi tehdä joku tutkinnon osa jostain toisesta siihen opintoon sopii, niin sitten hän voi mennä toiseenkin soluun. Mutta yleensä se on niin, että alan solu on yksi kappale, yksi pintakäsittelysolu meillä on, yksi autoasentajasolu, yksi korikorjaaja maalarisolu ja näin, että he ovat siellä. Joo, kyllä Hopsin tekee ryhmänohjaajat siellä. Tässä on tärkeitä pointteja juuri se tiimiopettajuus. Tämä on ihan uusi filosofia ja ei ole mahdollista tehdä sitä opettajan työtä siellä omassa poterossa yksin. Ja tiimiopettajuuden kautta myös se materiaali, mitä tehdään, pyritään saamaan jakoon. Että on sellainen materiaalipankki, joka on kaikilla käytettävissä ja aidosti opettajat tekee sitä yhteistyötä hyvin. Esimerkiksi autoalan asentajasolu. Niin täällä näkyy lukujärjestyksessä ammattiaineen soluopetus ja silloin kun sillä kyseisellä ryhmällä on ytoja, niin ne tulee siihen rinnalle. Ja silloin he tietää, että noihin ytoihin kuuluu mennä. Paitsi sitten jos on ylioppilastutkinto vaikka pohjalla, niin hän tietää, että ei hänen tarvitse mihinkään mennä, hän jatkaa siellä solussa opintoja. Eli ne on siinä rinnakkain. Täällä pyritään kuvastamaan just sitä, että se ammattiaineen solu pyörii siellä päivittäin. Se kellonaika, mitkä me ollaan sinne nyt saatu, riippuen siitä opettajaresurssista, niin onko se 8–16. Täällä esimerkiksi on, tai 15–35, meillä loppuu se 8 tuntia. Tästä me nähdään nyt koko tämän autoasentajasolun, jossa on siis itse asiassa AT15A, siellä on AT14A, AT14D, AT16A ja AT16B. Eli meillä menee resursseja, opettajaresursseja ihan kuten ennenkin, niitä tunteja, ja sitä on käytettävissä kuten ennenkin, mutta tämä mahdollistaa sen, että opiskelijalla on mahdollisuus edetä nopeammin. Mietittiin sitä, että kun nyt meillä on tämä arviointi menee non-stop, meille tulee opiskelijoita sisään non-stop koko ajan, sitten on näitä, jotka ei ole niissä ytoissa välttämättä käyneet, non-stop tulee sitä ohjattavaa koko ajan. Mitä me voitaisiin tehdä? Me perustettiin tukisolu. Ja tukisolu tarkoittaa sitä, että meillä on siellä erityisopettaja joka päivä. Meillä on yksi luokkatila sitä tukisolua varten, missä se opettaja päivystää. Kaikille meidän opiskelijoille on annettu hänen yhteystiedot, puhelinnumero ja muu. Ja hänellä on annettu myös johdon mandaatti edistää sen opiskelijan asiaa. Eli hän tekee myös sitä hopsaustyötä. Hän tekee sitä, kun hänellä on laaja-alaisesti osaamista myös näistä YTO-aineista. Ja välillä siellä päivystää myös YTO-opettajia. Siellä on 2 tuntia viikossa sille, että siellä on matikaopettaja tavoittavissa, siellä on äikäopettaja tavoittavissa ja näin. Se on ollut itse asiassa todella hyvä. Ja se toimii myös silleen parkkiluokan tyyppisesti. Eli jos meillä tulee joko työsalissa tai YTO-opinnoissa jotakin
hässäkkää, niin opettaja voi laittaa sinne tukisoluun. Joo, tässä on nyt koottu sitten tähän meidän soluopetukseen liittyviä asioita, miten se on vastaus reformiin. Eli tämä henkilökohtaistaminen, asiakaslähtöisyys, tässä on oikeasti se idea. Ja tämähän myös kaataa niitä raja-aitoja, että sinne soluun voi ihan hyvin tulla myös aikuinen opiskelija. Ja meidän aikuisten kouluttajat voivat toimia, opastaa siinä samalla myös nuoria. Ja tämä toimii nyt meillä jo esimerkiksi metalliosastolla semmoinen ja sähkö tulee tänä syksynä menemään siihen, että toimitaan samoissa tiloissa. Ja sitten tämä osaamisperustaisuus, pois oppiaine, sisältö- ja aikakeskeisyydestä. Tämä on ollut opettajille kaikista haasteellisin kohta ymmärtää, että se yksi osaamispiste, niin, että mikä se tuntimäärä on, että ei sillä olekaan välttämättä sitä tuntimäärää. Ja se osaaminen on voinut tulla jossain muuallakin kuin täällä koulussa. Että tätä me on käyty läpi monta kertaa. Että ei me lasketa, että yksi osaamispiste on 19 tuntia ja nyt mun täytyy se 19 tuntia opettaa. Ei, vaan se opettaa sen verran, että se osaaminen menee perille ja sitten mennään seuraavaan. Ja jatkuva opiskelijaksi otto. Koko ajan voidaan ottaa sisään ja se tukisolu toimii myös tässä, että tukisolun kautta otetaan opiskelijat sisään, niin siellä päästään kartalle se osaamistaso ja muu. Ja tehostaa toimintaa, että vaikka tosiaan se opettajaresurssi on meillä käytettävissä sama, niin kuitenkin meillä on sitä ohjausta enemmän ja enemmän siellä soluissa. Eli sitä non-stop-arviointia, oppimisen arviointi tapahtuu koko ajan ja kukin ei ole mitään määritelty meillä, miten se opettaja sitä kirjanpitoa tekee. Hän tekee sen ihan niin kuin parhaaksi itse näkee omalla tavalla ja se on varmasti ihan kuten ennenkin, että ei se ole siinä, soluopetus ei ole sitä muuttanut. Ja kun se nyt tulee rahoituksen perustekin lähiaikoina muuttumaan, niin siellä ei enää se nuppiluku ole se kaikista ratkaisevin tekijä, vaan tämä, että saadaan niitä tutkinnon osia, niin siihenhän tässä tähdätään. Tulee tutkinnon osia tehokkaammin, kun ne opiskelijat pääsee vapaammin tekemään ja nopeammin etenemään halutessaan. Ja myös sitten, kun siellä on nämä työllistymismittarit, niin kyllä me ajatellaan tämä meidän aktivoitu opiskelija, joka kantaa vastuutaan ja omista opinnoistaan ja oppii tekemään sitä omaa polkua, niin kyllähän hän työllistyykin kaiken järjen mukaan paremmin, niin silloin myös ne mittarit näyttäisi meillä jatkossa parempaa, että siihen me tähdätään. Noin opiskelijatuutorit, niiden käyttö siinä opetuksessa. Ja sitten tässä pyritään siihen, että opettajan työkuorma olisi tasaisempi koko vuoden, että ei tulisi niitä piikkejä ja sitten välillä ollaan jakso pois oppivalvonnoissa ja sitten on taas kauheasti lähiopetusta. Että pyritään siihen, että saadaan tällä tavoin myös se tasaisempi työkuorma koko vuodeksi. Ja sitten myös tämmöinen laadukkaampi ja tasalaatuisempi se opetus, kun kaikki ovat siinä aktiivisesti mukana. Ja sitten tuo lukiossa käyminen. Lukio meillä tuossa naapurissa on nyt eri jaksojärjestelmässä kuin meillä. Me ollaan, eli he ovat edelleen 5. jaksossa, niin tämä solu mahdollistaa kuitenkin sen, että he voi mennä just niiden lukion aikataulujen mukaan sinne ja he voi palata vaikka kesken päivän meidän soluun, koska se on siellä ne ajat avoinna kun on ja ei ole mikään este myöskään sitten lukio-opinnoille. Kouluviihtyvyyttä tietenkin haetaan täällä, että ne on tuolla mahdollisuuksissa. Pyritään siihen, että se paremman sitoutumisen kautta opiskelija myös viihtyisi paremmin ja se läpäisy paranisi ja keskeyttäminen sitten vähenisi. Ja opettajan työmäärää pyritään sitten pitkällä aikajuoksulla niin sitä jaksamista lisäämään ja työmäärää sillä tavalla vähentämään. Integraatiotakin pystytään siellä soluissa toteuttamaan. Sitten yli 80 opiskelijan solut ovat osoittautuneet haasteellisimmiksi suunnittelutyön kannalta. Eli kyllä se noin 60-70 opiskelijaa kun siellä on, niin se on helpompi järjestää. Et nyt se, kun menee, siellä on neljä hallinnollista ryhmää ja siitä ylöspäin, niin selkeästi huomataan, että on pikkasen vaikeampi niin opiskelijalla kuin opettajallakin löytää se oma paikkansa. Ja kyllähän sitten uhkia on tuolla just opettajiin liittyen, että kyllä tämä on iso muutos ja ei tapahdu hetkessä, että se täytyy ensin löytää se oma motivaatio siihen muutokseen, että miksi mä lähtisin tekemään asioita eri tavalla.